No niin, muista merkki. Yeah.
sen selimine sordun mu yoksa merkit sitten. Merkki. Tämäkin osto on hyväksytty 3-0. Siihen nyt. Kunnon meininki siihen nyt. Ja nosta sitä. Nyt pitää nostaa. Muista merkit, ota hyvä asento siihen. No niin, nosta sitä nyt. Selinen. Hyvä Seljo. Nosto hyväksytty. 3-0. Nyt pitää ottaa tarkasti. Rauhas vaan. Selinen. Noston kaksi. Nyt pitää olla meteliä jo. Tässä on 4-5. Mä lautan täällä kyllä. No niin, nyt nostat sitä Jussi. Tarkasti vaan ja puristat sitä. Meininkiä siihen nostoon nyt. Paina, painaa, tulee. Painetta siihen. Purista sitä. Helppo. Nosto hyväksytty. Terinen korkeus on sama pankaa tätä. Valmistautuu Timo Maunu. Se on helppo, se ei paina mitään. Voima on. Paina se! Painetta siihen. Yksinen. Nolla. Oli tietysti.
niin, Väynö, nyt pitää olla otettaa. Joo! Nostat joo! sitä. Aperiaa! Joo! Nostat sitä nyt. Joo! Kunnolla painetta siihen. Sitä pitää nostaa nyt, Mäynö! Mäynö! Loppuun asti! Hyvä! Täysillä nostat. Painaa.
sä et Seppo odottanut meidän hommia. No sitten on hylätty. Hylätty, kato Seppo osoitti, mutta nämä on niitä oppirahoja esimerkiksi. Nyt kun on meteli. Nyt pitää jos nostaa. Unnuri aina siihen nyt. No niin, meininki. Kun on meininki siihen kake sitten ja nostat sen. Kata 50 ja Kari Maura. Jaakka. Ota hyvä asento. Pitää nostaa kake nyö. Täysillä. Täysillä. Täysillä työnnät sitä saakeliin. Täysillä nö! Paina nyt se! Älä paina! Telinen. Täysillä työnnät sitä. Paina nyt se. Ja paina se sieltä. Täysillä painaa. Paina, painaa. Hyvä. Saakeli. No niin, Pili. Kun on lähinnät siihen nyt. Nyt pitää nostaa. Niin! Mennä nyt! Paina se nyt! Ota se pili, voima on! Tarkasti sen! Osta sitä! Älä osoita nyt! Vaan nyt! Tarkka nyt treeninkiä! Voima on! Nosta se! Painetta! Painaa! Paina, paina!
yksi siirtää sen pelin, vaikka tämä on. Nyt tulee Hoskonen ensimmäinen yksikestö. Jo ennen. Muista se, kova rukka. Täys rähinä. Alas. Muista ylhäällä merkki, anna luvan laskea. Alas. Se oli 3-0-6. Sama paino. Sari kasta. Alas. Ja se oli kolme. Ja se joutuu vetämään vain pienellä maassa. Alas. Nyt laitetaan siihen kaksi. Kirjoinut. Toinen. Alas. Thank you.
se meininki on sit kummas. Läheltä vedä, niin on sovittu. Selkäasennus ja kova rutistus selkässä. Meininkiä vähän tuossa. Sieltä hyvästä paikasta. Täys sähinä päälle. Vedä sitä. Räinät siihen nyt. Perässä kans! Ei jos se. Nyt vetojaa. Menit se alahaa. Vetoja Jussi. Paljon edässä. Siinä vaan!